Moro! Mä Teresa Mallahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet Yleisradion kolumnituotannosta. Viimeisen kahden vuoden aikana Ylen kolumnituotannon sisällöt on kokeneet kiihtyvän punaan siirtymän. Kolumnistirekrytoinnit on tehty erilaisten vasemmistovaikuttajien joukosta ja kirjoitusten aiheet on liikkunut korostetusti jopa radikaalin vasemmistolaisessa aiheessa. Samalla valla vahtikoira on toistuvasti kieltäytynyt julkaisemasta vasemmalle suuntautuvaa kritiikkiä. Mä tiedän, että julkisuudesta riippuvaiselta poliitikolta ja kansalaisvaikuttajalta, kuten multa, on jokseenkin itse tuhosta asettua poikkiteloin yleen tai minkään muunkaan mediatalon kanssa. Mutta neutraalin tiedonvälityksen toteutuminen on toimivan demokratian kannalta niin tärkeää, että mä en voi enää perustella itselleni tämän analyysin lykkäämistä. Ongelmat Ylen kolumnituotannossa nousi jälleen esille, kun kolumnisti Janne Saarekivi julkaisi Facebookissa kirjoituksen, jota Yle ei halunnut julkaista. Saarekivi on aiemmissa kirjoituksissaan muun muassa ylistänyt laman ihanuutta ja edistänyt radikaalia degrowth-ajattelua. Tällä kertaa kirjoitus kuitenkin koski retoriikkaa, jolla hallituksen epäillään johtaneen kansalaisia harhaan poikkeustilan aikaisista perusoikeuksista. Mistä tämä journalistisen etiikan kannalta perustelematon linjamuutos sitten johtuu? Kolumneista puhuttaessa keskiöön nousee vuonna 2018 Ylen kolumnituottajaksi palkattu Tiina Rakel-Liekki. Huomion arvosta on, ettei Liekillä ole journalistista koulutusta ja hänen kokemuksensa toimittajan työstä on verrattain vähäistä valtiollisen uutismedian kolumnituottajalta vaadittuun vastuullisuuteen nähden. Liekki tunnustautuu avoimesti vasemmalle kallistuvaksi feministiksi. Jo vuosi sitten mä kyselin Liekiltä, mistä saisin listan aktiivisista Ylen kolumnisteista. Sellaista hän ei antanut. Syyksi Liekki ilmoitti, että kirjoittajalistan myötä lukija saattaisi arvioida muutakin kuin yksittäisessä kolumnissa esiin tuotua näkökulmaa. tällaisen arvioinnin pelkääminen tuntuu turhalta, olettaen tietysti, että kirjoittaja ja aihevalintojen eettisyys kestää ulkoisen tarkastelun. Mutta kestääkö? Jo aikaisemmin Ylen kolumnistikaartiin kuuluvat muun muassa degrowth ideologiaa ja antikapitalismia kirjoituksissaan vaatineet Jani Kaaro, Janne Saarekivi ja Joona Hermanni Mäkinen. Professori Heikki Hiilamo, joka on vihreiden entinen eduskuntavaaliehdokas ja vasemmistolaisen Voimalehden osakas. Kirjailija Asta Leppä, joka kuvaa itseään ehdottomaksi feministiksi. Toimittaja ja feministireetta Räty toimittaja ja feministi Maria Pettersson sekä toimittaja ja pornoaktivisti Iina Mikkola, joka työssään käsittelee feministisen aatteen keskeisiä teemoja. Ensimmäisenä uutena kolumnistena aloitti feministisen puolueen perustajajäsen ja ex-varapuheenjohtaja Marian Abdulkarim. Lokakuussa aloitti feministiaktivisti Emmi Nuorka, joka on pitkäaikainen vihreän puolueen aktiivipoliitikko. Maraskuussa kirjailija ja transaktivisti Susi Nousianen, joka kertoo olevansa sukupuolen tutkimusta lukenut feministi. Taiteilija Aijo Salminen, joka vaikuttaa vasemmistolaisessa kulttuuriyhdistys Kiilassa ja on tuottanut feministiselle puolueelle vaalitaidetta. Tohtori Saara Särmä, feministisen ajatushautoman hatun perustaja, kirjailija Sisko Samonlahti, joka luonnehtii itseään punavihreäksi feministiksi, sekä päätoimittaja Tuukka Tervonen, tuhokapitalistisista talousliberaaleista kirjoittava Vasemmistoliiton entinen kuntavaaliehokas. Sosiaalisen median keskustelujen perusteella seuraava Ylen uusin kolumnisti on feministisen tulvalehden perustaja Anu Silverberg. No ei yksilön poliittinen identiteetti tietysti vielä itsessään mitään ratkaise, mutta punaa siirtymästä kertoo myös kirjoitusten aihevalina. Pelkästään huhtikuun aikana julkaistuissa reilussa 20 kirjoituksessa vaadittiin kasvatusalalle lisää palkkaa, kyseenalaistettiin yksi avioisuus, kahdessa puhuttiin asenteesta pienituloisia kohtaan, useammassa puhuttiin ilmastonmuutoksesta ja neljä kirjoitusta keskittyi kritisoimaan jyrkästi markkinauskovaisia kapitalismia ja talouskasvua. Vertailun vuoksi viimeisin positiivisesti markkinatalouteen suhtautuva kolumni Ylellä julkaistiin vuoden 2019 elokuussa. Älkääkä nyt missään nimessä ymmärtäkö väärin. Mä itsekin toivon ihmisten kuluttavaa ympäristöystävällisemmin. Ja liberaalina mä oon tietysti pitkään puhunut seksuaalivähemmistöjen oikeuksien puolesta. Mä kannatan ihmiselle vapautta päättää omasta perhemuodostaan ja teen jatkuvasti vaikutustyötä pienitulosten vaurastumisen mahdollistamiseksi. Mutta huolimatta siitä, mitä minä pidän tärkeänä, on Ylen kolumnituotannon aatteellinen vinouma silti selvästi havaittavissa. Viitteitä näistä ongelmista antaa myös ennakkosensuurilta haiskastava kolumnistien ohjaalo. Esimerkiksi ärhäkkäitä kolumneja identiteettipolitiikasta kirjoittanut politiikan toimittaja Sanna Ukkola sai taannoin liekiltä tehtäväkseen kirjoittaa aihepiiristä terveys, hyvinvointia ja ruoka. Tämä rajaus sivutti täysin Ukkolan journalistisen ydinosaamisen ja johti sitten hänen päätöksensä erota Yleltä. Muutamia viikkoja sitten myös Ylen pitkäaikainen kolumnisti ja liberaalifilosofi Jari Andrut ilmoitti, ettei kolumnituottaja Liekki suostunut julkaiseen sisältöpäällikön jo hyväksymää kolumnia. Siinä kirjoituksessa käytiin läpi meihin liberaaleihin kohdistuvaa lokakampanjoitia, josta mäkin olen saanut oman osani jatkuvien perusteettomien rasistia äärioikeistusryytösten muodossa. Mutta ehkä mielenkiintoisin tapaus on yrittäjä Raikumar Sapanadeesanin kirjoitus, jossa ihmisiä ihonvärin, sukupuolen ja muiden ominaisuuksien perusteella jaotteleva kollektivistinen identiteettipolitiikka saa brutaalin täyslaidallisen kritiikkiä. Poikkeuksellisesti kirjoituksen keskiössä pyöri Jussi halla on lisäksi kolumnituottaja Liekin omaa viiteryhmää edustavat vaikuttajat Hussein Altae, Veronika Honkasalo, Iiris Suomela ja koko Hubara. Kirjoitus oli omiaan hälventään epäilyjä toimituksen aatteellisesta puolueellisuudesta, mutta Liekki kieltäytyi julkaisemasta sitä. Edellä mainitun perusteella ulkopuolisen tarkkailijan silmään näyttää siltä, että Ylen kolumnituotanto ei toteuta moniarvoista ja yhteiskuntaa tasapuolisesti peilaavaa julkaisutoimintaa, vaan pikemminkin se näyttää siltä, että toimituksen ote journalistisesta integriteetistä lipsuu ja yleveroa käytetään ylellä valtaa pitävien toimittajien aatetovereiden rekrytointiin. Harmillisesti Ylen päätoimittajat ei näytä näkevän tilanteen vakavuutta alakunkaan. Yleisradio uutisia ajankohtaistoiminnan vastaava päätoimittaja Jouko Jokinen totesi Saarikiven tapausta käsitellessä vastineessaan, ettei kaikkia Ylelle tarjottuja kolumneja voida julkaista rahan ja tilan puutteen vuoksi. No se on epäilemättä totta, mutta kaikki loput selitykset ontu. Jokinen toteaa, ettei hallituksen harhaanjohtavaa tiedottamista ollut syytä enää käsitellä, sillä asia oli jo käsitelty yhdessä kolumnissa, blogissa ja Ylen aamussa. No selitys ei ole kauhean uskottava, sillä jokisen mainitsema kolumni on vaan pieni lupsakka pakina, jossa ei puhuta sanallakaan hallituksesta tai yhdestäkään ministeristä nimeltä. Ja mainittu blogi taas ei käsittele lainkaan Saarikosken kirjoituksen aihetta eli perusoikeuksien rajoittamista. Ylen valitsema linja ei myöskään ole johdonmukainen aiempaan verrattuna. Ensinnäkin, Ylen kolumneissa on säännöllisesti julkaistu teemoiltaan päällekkäisiä kirjoituksia, jopa ihan peräkkäisenä päivinä. Esimerkiksi huhtikuussa samalla viikolla julkaistiin kaksi työttömyyteen ja köyhiin väitetysti kohdistuvia ennakkoluuloja käsittelevää kolumnia sekä kaksi degrowth-ideologiaa ja järjestelmän muuttamista markkinoivaa kolumnia. Toisekseen kun tuolloisen pääministeri Juhan Sipilän epäiltyä korruptiota kaivosyhtiö Terrafameen suhteen selviteltiin vuonna 2016, niin tapaus oli Ylen medioissa pääuutisena. Kun Jouko Jokisen edeltäjä, silloinen päätoimittaja Atte Jääskeläinen, yritti hillitä yli viikon jatkunutta spekulointia, räjähti mediakenttäliitoksesta. Useampi toimittaja irtisanoutui Yleltä, julkisen sanan neuvosto antoi kiistelyn langettavan tuomionsa ja lopulta Jääskeläinen joutui eromaan Yleltä. Ja kun ministerit Sirpa Paatero ja Antti Rinne viime syksynä jäi kiinni väärän tiedon antamisesta eduskunnalle, niin kohu kiehui viikkoja ja lopulta molemmat joutu eroamaan. Mutta nytkö hallituksen väitetty väärän tiedon levittäminen ja perusoikeuksien polkeminen kuitataan yhdellä aamu-tv-lähetyksellä ja kahdella kirjoituksella, josta kumpikaan ei edes ole erityisen kriittinen? Ja kolmanneksi, Yle viestitti Saarikivelle, että ei kyseinen kolumni ole myöhemminkään ajankohtana. Tästä jää väistämättä mielikuva, jonka mukaan Ylen toimituksessa olisi jo etukäteen päätetty, ettei hallitus ole syyllistynyt perusoikeuksien loukkaukseen. Eikö se tosiaankaan ole pääuutinen tai edes kolumniarvoinen juttu, jos hallituksen retoriikka johtaa kansalaisia harhaan, tai jos hallituksen alaisuudessa toimivat viranomaiset puuttuu laittomasti kansalaisten perusoikeuksiin? Demokratiakehityksen kannalta kysymys on aivan äärimmäisen oleellinen ja siksi hallituksen toiminnasta on myös pyydetty selvitystä oikeuskanslerilta. Tällaisten tapausten ruotimista varten riippumaton media on nimenomaan olemassa. Yle menettely ei täytä journalistisen etiikastandardeja standardeja ja astuu mun mielestä varsin selkeästi sensuurin puolelle. Jo käydystä keskustelusta päätellen aivan liian moni ei näe tässä tilanteessa mitään ongelmaa siksi, että vinouma on heidän oman aatteensa kannalta hyvin suotuna. Näin ajattelin mä pyydän peilaamaan tilannetta semmoiseen vaihtoehtoiseen todellisuuteen, jossa Ylen kolumnituottaja olisi esimerkiksi vaikka joku Suomen sisuaktiivi. Näkisikö nämä ongelmaa, jos tämän Suomen sisuaktiivin johdolla kolumnisteiksi rekrytoitas valtava yliedustus kansallismielisiä vaikuttajia, miesasiaaktiiveja, tunnettuja arvokonservatiiveja ja kansallismielisen puolueaktiiveja? Näkisikö nämä ongelmaa, jos iso osa Ylen kolumneista vastustaisi tuhososialistista vasemmistoa, korostaisi perinteisiä perhearvoja ja vaatisi maahanmuuton rajoittamista samalla, kuin esimerkiksi tasa-arvoteemoja tai oikeistohallituksen arvostelua rajoitettaisiin. Ikävä kyllä suomalaisen journalismin tulevaisuudessa näkyy vielä nykyistä paljon isompiakin karikkoja. Vastikään Turun ammattikorkeakoulun julkaiseman opinnäytetyön mukaan yli 70 prosenttia kyselyn vastanneista journalistiopiskelijoista kuvittelee, että ihmisten mielipiteisiin ja kulutustottumuksiin vaikuttaminen on journalistin tehtävä. Toisin sanoen, suurin osa nykyisistä journalistiopiskelijoista katsoo, että journalistin tehtävä on edistää hänen tärkeäksi kokemansa poliittista agendaa. Tämän kyselytutkimuksen otos ei ole valtava, mutta suuntaa antavanakin tulos on aivan äärimmäisen huolestuttava. Mun mielestä tällaisen tutkimustuloksen pitäisi herättää mediakentällä todella laajaa keskustelua siitä, miten tiedon välityksen neutraalius varmistetaan nyt ja tulevaisuudessa. Samoin mediakritiikkiä pitäisi nousta Ylen toimituksessa tehdystä linjauksista, jotka näyttää muuttaneen osan Ylen toimituksesta yhden aatteen äänitorveksi. Minä olen. Minä olen.